Kuhai oli huomenta. Kolmas kerta toivottavasti toden sanoo. Ja nyt oli vähän jännää päästäkö jäälle, että rannasta oli sula. Ja, tai itse asiassa kun merivesi oli vähän laskenut, niin oli semmoista. Että nyt pilkitään noin 5 sentin jäällä, mutta vettä ei ole vähän reilu metri, että sen puolesta ollaan turvallisilla vesillä. Mutta nyt on jäätilanne sen verran, että jos olisi sentikin pari vähemmän, niin ei oltaisi kyllä tullut tähän siitä huolimatta, vaikka ei tässä nyt hukkumaan pääse, mutta joo, kaloja ollaan jo nähty, kaijussakin yksi oikein komiakin appura kävi. Mennäs käymään tuolla Mikko tykönä. Nyt ei mennä kovin lähelle kalamiestä. Mikko voi huutaa, oliko toinen ahven jo? Toinen kala oli. Huomenta. Huomenta. Onko jutut tänään 15? No en tiedä, tässä tuntuu kaikki jutut olevan vähän 15, mutta pääasia, että jotain kalaa tulee. Joo, nyt oli tosiaan jäätilanne vähän huono, että ei nyt meni ihan tappituntumalla, mutta siellä Mikolla sätkii pari kalaa ja Mikko sätkii tosa. Ja Mikko on kova sätki vähän muutenkin. Että niin on. Mikko on ainakin tiukas ja hyvä oli alku ainakin. Alku on hyvä. Katsotaan millä jatkuu. Arto, oot käydä Artoa haastattelemaan vähän myöhempään, silloin kanssa hyviä juttuja, kalatarinoita kertoaks. Jäi vähän ton johtoonkin. Tomiakin appura tuli välillä. Semmonen. Vähän pääsi yllättää tuo puskista, ettei oikein ollut koupurauhanska tarpeeksi nokea, mutta nopea, komia appura. No niin, nyt tulee se lupaamani henkilökuva Artosta. Mites Arto on? Kysytään ensin, millainen kesä meni? Kesä meni tietenkin kalastuksen merkeissä, joskus hyvässä seurassa, joskus huonossa seurassa. No, jos nyt pitäisi määritellä tämä päivä seura, niin no, tää on sitä parhaasta päästä tietysti. Kiitos. Arto on aina ollut tosi kohtelias mies. Ainakin tällä ei kamera edes. Niin, kamera edes täytyy olla. Mitä? Meillä oli aamusti, oli vähän syöntiä. Siinä he kaikki. Siinä. Toi iso on varmaan joku 2,5 kiloa. Joo. Ja toi nyt kalaa vähän näkyy harrakselta, mutta nyt kyllä veti tosi laiskaksi. Tossa oli pari oikein yhdessä ihan nätiä, toinen oli vielä isompi selkeästi kiinni, mutta ei pysynyt, sen saatiin tuohon kamerallekin se tärppi, mutta nyt on hyvät neuvot kalliit, että vähän täytyy miettiä muutenkin, että mihin uskaltaa liikkua, että jäätä ei ole kauheasti. Olisiko tämmönen nyt? Karva perse on kuulla, sillä papasmurfi viimeksi veti. Sitä mä ajattelin, että kokeilemme sillä. Joo, se on kyllä semmonen, mikä kannattaa aina jossain kohtaa pistää päähän, jos semmonen pakista löytyy. Jääkö tää on se 3 sentin versio nimenomaan vai pari? No, vai täällä pari. Pari sentin versio, mutta se ainakin siellä pienemmällä niin pystyy vähän niinku testailemaan. Mitäs, onko kuhapilkinnät jo mielessä? On, todella. Mutta voi olla, joudutaan viikopäivät vielä odottamaan, ennen kuin päästään noilla kuhajärvillä. Siellä se nyt. Katsotaan, nappaako. Nyt kuva. Mikko alkoi pilkkiä nappulalla. Ja toi tuon vähän lähemmin. Anto noin. Siis. Oh! Ei noillekin. Kyllä se suusta on kiinni. Oho. Siinä oikein arahti jää, kun mentiin liki. Joo. Saakeli viekö. Varokaa heikkoja jäitä. Joo, kantaa justiin 100 kiloa sen talouden. Ei se siitä nyt varmaan olisi pettänyt, mutta vähän arahti kyllä. Semmosta. Mikko on tuolla nappulaan nyppinyt noit 3 senttiä ahveni vaikka kuinka paljon. Joo, täytyy olla jotain tai isoja tuunia. Niin. Hei! Joka kerta pyydetään, että Mikolta murheellinen vilkutus. Sun on taas pakko vilkuttaa murheellisesti. Tää oli hyvä. Pitkän etsinnän jälkeen löydettiin taas vähän parempia ahvenia. Siinä on nyt taisi kyllä, siinä oli pari oikein tommoset komeet. Täällä on iloinen saamamies. Arto on tuskastellut koko päivä, kun ei oikein nappaa ja sit nappaa aika komeesti. Siinä on kuulee 450, ehkä jopa 500 grammaa. Se on hieno ahven. Siitä saat valkat pari omavalon tästä. Kapanossia siitä. Vähän natisi se jäsi. Se on hei 1,5 kapanossipussia. Täällä on poultryy ja porkki ja nää on kaikki mietoja.
Sata porkia. Mä just päätin sun puolesta. No jo mietoi. Niin sä kato päivästä tulos pieni. En uskaltanut tuoda lähemmäs. Kattokaa millainen ahven. Otetaas tosta oikee. Arto siihen taustakuvaan. Kattokaa. Hymyilny vähän. Eiks ollu aika hieno? Ei tukku nyt apeet ilmettä. Hei, pisti yks murheellinen vilkutus ja tämmönen ahven. Tuli iloinen vilkutus. Ai, se on kyllä nätti kala. Sit Mikko, en mä viitti tuu suos, me ollaan nyt niin lähekkä, että mä heitän sullekin tosta noin pari kapanossia. Syöt, pistät poskees. Otaks kopi? Otan kopi. Onneksi se meni jää läpi. Toinen tuli hei. Ole hyvä. Tää pannaan heti toinen pussi syöntihin. Niin, tiedätkö mitä? Nyt saa pannan suuhun. Ai niin. Kattos mokovaa kuva. Joo, Mikko panee pian suuhun, mutta sitä me ei kuvat. Sitten meillä kun näet kalamiehen eväitä aina mainostellaan kanssa, niin pistäkää nimi mieleen Farmers Snackia. Näette K-kauppaa, jos ei ole valikoimassa, pyytää valikoimaan. Muun muassa tämä mango löytyy ja löytyy pähkinöitä ja ananasta ja kaikki. Niin jos ei tämä ole paras tämmöinen mangoversio, mitä olette maistanut, niin ihmettelen. On kyllä komea ja pysyy yllättävän notkeen tällä vielä 5 asteen pakkasessakin, pystyy hyvin pureskelemaan. On erinomaista evästä. Kaverit tuon 30 metrin päässä pilkkiin. Siellä on ollut ihan hyvät ahvenparret. Ja itse tuli tähän ihan kaislikon viereen vielä katsomaan, kun tässä oli aamusti hyvä kokoista ahventa. Niin tässä olisi vielä semmoinen noin tunti pilkkiäkaan jäljellä. Katsotaan, jos tapahtuu jotain järkevää vielä. Ihan, ai perkules. Sain ostettua se tuohon jääkannen alapuolella, kun se lähti tuohon kiipeämään. Ihan komia kala. En vaan saanut pysymään. Seuraavaa kertaa. Mitäs jätkät? Mimmonen päivä oli? Odottakaa nyt vähän. Loistava päivä. Erittäin hyvä. Kalaa tuli lopuksi aika paljon. Kalaa tuli paljon, mutta koko olisi saanut vähän isompaa olla. Niin se 100 grammaa, 150 grammaa olisi taas saanut lisää. Mutta tuli sitä nyt paistikalat, ettei tästä enempää tarvita. Mitä Arto veti päivän isomahvenen? Se oli täytyy näyttää vähän kuitenkin vielä nuo salaiset taidot, ettei no pääs kukaan hyppii silmille. Mikä oli päivä sano? Ei sitä hetkeen kysytäkään taas mukaan. No ei. Seuraavaksi kuhapilkillä. Joo. Nyt loppuu nämä ahventouhut. Hei! Nyt kun olette molemmat siinä, niin heittäkääs yhdet murheelliset vilkutukset. Ei pysty. Ei tämän porukka. Ei pysty, ei. Toi, ei mitään, tilakkaa kanava ja toi, ottakaa seurantaa ja silleen. Me lähdetään nyt toi, mihin me lähdetään? Lähdetäänkö me ryyppäämään? No, voidaan käydä tuossa paikallisessa pubissa ottamassa kuumat totit vai? Niin, käydään tuossa Vaasa paikallisessa. Ja Luviallahan me oltiin. Taas. Hyvä, seuraavaa kertaa. Kuheilu kiittää ja kuittaa ja koomikko ja Arto on keksit vielä hyvää lempinimää. Moro!